No niin, Teepalun Matti tästä taas terve. Tervetuloa taas Teepalun teejoulukalenteri, ja nyt ollaan luukus 13, ja meillä on japanilaiset oolong-teetä maistelussa, ja on tämmöinen luomutuotettu tee. Ja tää on tämmöinen Sayama Kaori-niminen teepensaslaike, mikä tässä on käytössä, ja nyt ehkä ihan ensimmäisenä asiana, että jos nyt että japanilaiset oolong-teetä, niin se kuulostaa hiukan epätavalliselta, koska oolong-tee ei ole semmoinen perinteinen japanilainen teetyyli, eli Japanissa on oikeastaan ihan alusta asti, kun teetä on siellä tuotettu, niin tuotettu pääasiassa vihreää teetä. Ja nyt sitten nykyiset teen maailmanmarkkinat on sen suuntaiset, että tietysti japanilaisetkin haluaa vähän niin kuin laajentaa sitä, että mitä he tuottaa, jotta voisi myydä teetä mahdollisimman usealle ihmiselle. Ja että heillä olisi sellainen niin kuin teen tuotteella sellainen valikoima, missä löytyisi jotain niin kuin jokaiselle. Ja sen takia ehkä nämä japanilaiset mustat teet on se, mitkä on ehkä tullut jo aikaisemmin, eli ei niitäkään nykyään hirveästi ole saatavilla, mutta niitä on kyllä jo melko laajasti tuotetaan. Ja sitten oolong-teet on ehkä vähän viimeaikaisempi. Sitten ne tuottaa myös tämmöisiä niin sanottua tummaa teitä, tämmöisiä fermentoituja teelautuja. Meilläkin on sellaista valikoimassa ollut ja näin. Ja löytyy sitten vielä joitain vähän erikoisempia juttuja sit myös, mutta ehkä mustatee ja oolong-tee on ehkä ne, mihin nyt eniten törmää niin kuin näistä muista kuin vihreistä sitten Japanissa tuotettuna. Ja tämä on Shizuoka-alueelta luomutuotettu, ja tästä lajikkeesta mä voin sen verran kertoa, että se on melko vanha lajike, eli Japukita on Japanin yleisin lajike, ja tämä on sillä tavalla tämä Sayama Kaori, että tämä ei ole mikään niin kuin harvinaisimmasta päästä, että tätä on kohtuullisesti kyllä käytössä, mutta ei kuitenkaan lähellekään yhtä suuri kuin tämä Japukita on. Ja tämä on tämmöinen lajike, mikä on tavallaan tällaisista niin kuin luontaisesti, mitä mä sanoisin, kun on ollut istutettuna jabukitaa ja se on sitten luontaisesti risteytynyt sit muiden lajikkeiden kanssa, niin tämä on sellainen, mikä on niin kuin valikoitu sit näistä. Eli tämä on tavallaan suku tälle jabukitalle, mutta on kuitenkin eri lajike. Ja lajikkeena tämä on melko vanha, että muistaakseni joskus 50-luvulla on niinku tämä tavallaan niinku tämä on eroteltu niinku näistä muista lajikkeista ja sitten rekisteröity 70-luvulla. Eli siltä on melko vanha lajike. Ja lajikkeena sellainen, että sitä ei ole niinkään kehitetty sen mukaan, että se olisi niinku tämmöinen, se ei ole modernin tyylinen, että se ei ole sellainen niinku pehmeä ja tosi vihreä värinen, vaan tämä Sayama Kaori, tämän itse asiassa yksi ominaisuus on sellainen, että tässä on katekiineja melko paljon, mikä tarkoittaa käytännössä, että kitkeryyttä. Eli että sen takia tästä tehdään muun muassa mustaa teetä. Eli mustasteessa voi olla usein ihan hyödyllistä se, että siinä on semmoista tiettyä terävyyttä, että se antaa niin kuin luonnet sille. Ja sitten sensaksi tehtynä, tai jos tehdään matchaa tästä lajikkeesta, niin niitä on herkästi aika terävän makuinen, ja sen takia mä sanoisin, että ei ehkä niin kuin nämä modernit trendit, mitkä vihreässä teessä on mun mielestä Japanissa, että suostaa niin kuin tosi pehmeän makuisia, umamisia ja hyvin vihreän värisiä, niin tämä ei ehkä niin kuin vastaa sit siihen tarpeeseen. Mutta toisaalta tämä on ilmeisesti aika helppo viljellä ja tuottaa aika paljon satoa, että tässä on tavallaan sellaisia niin funktionaalisia puolia, mitkä tässä on hyvin. Mutta joo, siinä oli jo tarinaa jonkin verran, mutta katsotaan tätä lehteä hiukan. Eli nyt sitten, tämä on nyt oolong-tee, mutta tietysti, että kyllä mä ihan rehellisyyden nimissä niin täytyy ymmärtää, että japanilaiset tuottaa vihreää teetä ja sen takia heidän oolongitkin on aika vihreäteemäisiä. Että tuossa näkyy, että tässä on nyt lähinnä, toi lehtikoko on kyllä suurempi kuin näissä keskimääräisissä japanilaisissa vihreissä teelaaduissa. Niin meillä oli tässä kalenterissa kamairicha, eli tällaista paahdettua japanilaista vihreää teetä, ja se on aika samannäköistä kuin tämä. Tässä on ehkä hiukan vielä isompi lehti, ja tuommoinen vihreä lehti, se on aika ehjä, että se on käsitelty kyllä siltä aika ehjänä, että se on ehkä sellainen niin oolong-mainen piirre tässä. Ja väri on tommonen vähän niin kuin, se on hiukan toinen harmahtavan vihreä, vähän vihreitä eri sävyjä, mutta se on vähän toinen harmaan sävyinen kyllä. Tuoksutellaan. Joo, ja kyllä siinä tuoksuu niin kuin japanilainen vihreä tee kyllä, että se on se niin kuin ehkä tässä lehden tuoksussa se päällimmäisin juttu. Ja siinä on sellainen kermainen sävy, sitäkin löytyy sensasta. Ehkä ihan hiukan tuossa lehden tuoksussa huomaa semmoista, että kun siinä on se isompi lehti, niin siinä on vähän sellaista niin kuin, semmoista, mitä mä sanoisin, semmoista rotevampaa mineraalista sävyä. Että se on niin kuin semmoinen oolongien semmoinen tyypillinen juttu. Ja Gaiwan on välineenä yleensä huono astia japanilaiselle teelle, koska niissä on aika silppuset lehdet, mutta nyt tässä kun on toi aika ehjä lehti, niin se Gaiwan toimii ihan niin kuin kohtuu hyvin kyllä. Että sen takia nyt käytetään sitä tässä. Voidaan ottaa vähän ehjempää lehteä, ettei mulla olisi sitten Gaiwanin valinta sitten osoittaudu huonoksi ajatukseksi. Noin, ehkä se riittää, no ehkä hiukan vielä. Noin.
Ja nyt sitten tämän kanssa, niin mä tein ihan 100-asteista vettä. Et nyt sitten nämä on just tällaisia asioita, että kun sä tavallaan tiedät sen, että japanilaiset on enemmän vihreänteen tuottajia, niin että vaikka ne sitten tuottaisi oolong-teetä, ja oolong-tee perinteisesti tehdään yleensä kyllä 100-asteisella vedellä, niin tässä on kuitenkin sellainen, niin kuin, miten mä sanoisin, niin kuin hyvä käyttää tätä kontekstia tietona, tai tätä kontekstitietoa siitä, että okei, tätä voisi hyvin kokeilla myös 80-asteisella vedellä tai 90-asteisella vedellä, koska sitten taas se on niin kuin vihreälteellä ehkä se ominaisempi. Mutta mä nyt sen takia, kun tämä on ajateltu oolongiksi, niin mä niin teen 100-asteisella vedellä, että tavallaan kunnioitetaan nyt tätä kategoriaa tässä enemmän kuin niin kuin mietitään alkuperää. Siellä sitten hautuu. Mä laitoin ihan kunnon lehteen, että niin tosiaan lehti avautuu ja se on tuommoista melko kotuehjää lehteä ja näin. Niin nyt mulla tuli varmaan aika kiire jo kaataa, koska toi näytti jo siltä, että se alkoi jo hautua aika nopeasti tuossa. Noin. Tuli hiukan tästä, jota kaivannut just japanilaiselta teeltä, vaikka olisi niin kuin vähän ehjälehtisempikin japanilainen tee, niin vähän haastavaa, että nytkin tuli läpi kyllä kohtuullisesti lehteä tuosta, mutta ei se nyt ei ole hirveän vaarallista välttämättä. Että. Noin. Joo, ja kivalta näyttää, jos mä tuosta näytän. Eli meillä on siinä toi haudutettu lehti. Ihan tommonen, nyt se on tommonen isomman näköinen, se näyttää melkein kuin se olisi kiinalaista vihreää teetä, että vähän sen näköinen, että tommonen vähän niin kuin kookkaampi toi lehti ja nyt tulee höyryä niin paljon täältä, että mun linssi menee vähän, noin. Eli niin tollaiselta näyttää ihan tonne eloisa väri, aika ehjä näköinen lehti, sitten maljassa aika täyteläinen väri, että niin kuin näkyy, niin mulla tuli vähän lehteä läpi, mutta aika hyvin se uppoo, ettei se nyt tuossa haittaa. Ja täyteläinen tommonen vihreä väri siinä. Okei, tuoksutellaan tätä lehteä hiukan. Joo, no nyt on niin, että siinä on kyllä umamin sävy, mutta se on niin kuin paahteisempi tämä lehti. Ja ei se ole ihan puinen, mutta siinä on semmoista niin kuin raskautta tässä vegetaalisuudessa enemmän sitten tässä. Ja sitten siinä on ihan vähän semmoista kukkaista piirrettä, mikä on kyllä vähän sellainen niin oolongmainen juttu. Nyt mä en ole ihan varma, että onko se niin kuin tämä lajike vai onko se tämä tavallaan oolong-tyyppinen käsittely, Joo, että nyt sitten oolongit niinku klassisesti on siltä tavalla, että sellaisia telatuja, mitkä on hiukan hapetettu, että ne on niinku mustan ja vihreän välimaastossa, mutta tässä kun niinku just näytin tuota lehteen, niin eipä tässä nyt hapettuneisuutta kauheasti missään näy. Mä luulen, että no joo, tuossa on yksi ihan pieni lehdenpala, missä on vähän väriä, että jos itse kun haudatatte tätä teetä, niin itse asiassa tätä tulee meidän normaalivalikoimaan myös, niin kun sitä otetaan ehkä ostanut jossain kohtaa, niin voitte vähän tutkia näitä lehtiä, niin kyllä siellä vähän on tummaa sävyä siellä täällä, vaikka se on kyllä massiivisen vihreätä. Mutta just, että toi sitten, että se teelehti oikeasti haudutetaan hiukan, niin siitä sä just saat niitä oolongmaisia sävyjä, että sä hiukan sitä hapetat. No tässä on kyllä suoraan sanottuna kyllä hapetus jätetty kyllä aika kevyeksi, mutta kyllä siinä on vähän sellainen kukkainen sävy. Mä en nyt ihan varma, että onko toi lajike vai onko se vaan toi, että siinä on toi hyvin, hyvin kevyt hapetus. Maljassa, joo, aika roteva tuoksu. Se on semmoisen aika öljyisen, ei sinne ihan umami ole, mutta se on niin kuin öljyisen paksu toi tuoksu. Hiukan paahteinen. Et ehkä siinä semmoinen tietty makeus ehkä, kyllä siinä on sitä makeutta niin kuin vähän, mutta ehkä se on vähän vähemmän tässä kuin Sensas sitten kuitenkin. Ja sitten se on vähän semmoinen jylhempi ja semmoinen niin kuin paahteisen niin kuin roteva, että sitä tässä on myös vähän ehkä enemmän. Joo, ja mulla tuli aika vähän niin kuin voimakkaan puoleinen haudutus, mutta siitä huolimatta, että vaikka se on 100-asteinen vesi ja lehteä mulla aika paljon, niin tämä on vielä ihan rajoissa, että tämän voi juoda. Että kyllä tuossa niin täällä lehden käsittely niin, että se lehti on ehjä ja ilmeisesti myös jossain määrin se kevyt hapetus, niin silloin on kuitenkin saatu sellainen siinä suhteessa oolongmainen tee, että toi 100-asteinen vesi ei itse kitkerää tästä niin kuin heti, mikä olisi sitten Sensan kanssa melkein se niin kuin aika lailla niin kuin välttämätön lopputulos tällaisesta haudutuksesta. Ja makuus on myös semmoinen, niin siinä on semmoinen tietty semmoinen niin öljyinen paksu sävy tuossa ihan alussa, mutta se ei ole oikeastaan umaminen. Ja sitten se on semmoinen vähän niin kuin semmoinen niin kuin jäntävän puinen, semmoinen vähän niin kuin pajuinen jollain tavalla. Että tämä maun alku on kyllä aika erilainen. Että Sensassa on semmoinen niin kuin hyvin pehmeä ja makea, niin tässä on semmoinen vähän jylhempi tuo alku kyllä.
Joo, aika tämmöinen niin kuin, vaikka onkin hirveän vihreän värinen tee, niin siitä huolimatta siinä on kyllä saatu jonkin verran semmoista uulongmaisuutta niin kuin sillä, että se on tuo iso lehti. Mutta sanotaan näin, että jos tätä nyt vertaa johonkin toiseen oolongiin, niin ehkä tämmöinen baochongit, semmoiset hyvin, hyvin vihreät baochongit, niin se on, mikä on vähän semmoinen vihreän teen ja oolongin välimuoto, niin se olisi ehkä niin kuin lähimpänä tätä. Ja sitten myös ihan jotkut semmoiset isolehtiset kiinalaiset vihreät teet, niin kuin vaikka Luan Guopian, niin ehkä sellaiset teet, niin sitä tämä on niin kuin lähimpänä. Mutta tämä on nyt japanilainen tulkinta oolongista. Ja tämmöistä nyt tällä kertaa. Ja muistakaa tsekata tuosta kuvauksesta se linkki siihen Google-lomakkeeseen, missä voitte arvostella näitä teelaatuja, jos olette maistanut. Ja sitten näette myös, kun olette tehnyt arvostelun, niin näette sitten muiden ihmisten arvosteluja myös. Et siellä on viimeksi kun katsoisin, niin pitkälti yli 100 arvostelua jo näille ehkä noin 10 ensimmäisellä teelle, ja nyt mä en ole taas parin päivän katsonut, mutta varmasti niitä on tullut valtavasti lisää, että menkää tsekkaa sinne arvostelemaan. Ei mitään, niin palataan ensi luukussa. Samara.